Päivää, että pätkähti. Mun nimi on Eero Syrjänen ja tänään on perjantai, kello on 13.30. Ja huomenna olisi All Rightin miitti Helsingissä. Ja vähän suunniteltiin siinä Tauskin kanssa, että lähdettäisiin sinne ihmettelemään, että mikä siellä on meininki. Se olisi niinku toinen miitti tässä meidän tämän kesän miittikiertueessa. Ja pitkään on kiinnostunut kyllä lähteä sinne miittiin, niin odotukset on kovat. Ja nyt olisi tarkoitus sitten vähän huoltaa tuota kalustoa, että ne olisi iskussa miittiä varten. Ennen kuin aloitetaan tekemään yhtään mitään, niin tällä näin hienon päivän kunniaksi, niin mä soitetaan täältä 1KPL huurtein. Ai satana. Väärään kurkkuun. Innostuin vähän liikaa. Eli miittiin olisi tarkoitus lähteä porterilla. Se on ihan älyttömän tiukassa iskussa. Muuta kuin vaan vähän menovettä tankkiin ja happia. Sitten kavassakin täytyy ottaa mukaan, koska se on asiallinen vehejä. Siihen täytyy taas valot pistää kiinni ja rekisterikilvet. Tehdään sitten jotenkin tieliikennekelpoinen vehejä. Takaklemmi siihen täytyy vaihtaa. Tauskin kotari lähtee mukaan. Ja sitten näistä pikkumopoista sinne mahtuu vielä yksi pikkumopo mukaan. Tähän miittiin lähtee mukaan PV. Mutta siinäkin on pientä ongelmaa, niin täytyy sitä rassailla vähän kuntoon. Kun Turun miitissä niin kolamies katkaisi kaasuvajerin tästä. Ja nää erikoiskohava ja etujarru ei ole pelissä, niin täytyy niille keksiä jotakin, että olisi jompikumpi toimis. Sitten jos se lähtee vielä käyntiin, niin sitten se olisi siinä. Vähän siinä ehkä joutuu takapäätä ja keulaa kiristelee, vähän se oli muistaakseni sen oloinen viimeksi. Mutta se olisi nyt tarkoitus elvyttää siitä menoon mukaan. Mutta löytyy tähän PVC:n uusi tämmönen tarvike, kaasukapularunkosysteemi, koska toi on saanut aika paljon happea. Ja pitkään on ollut, että ei ole myyty mitään tarvike kaasukapulasysteemeitä PVC. Niin mä olin vähän yllättynyt, että tämmösiä oli nyt myynnissä. Ja tää ei mikään älyttömän hintainen ollutkaan. Ja mä veikkaisin, että tää on alun perin jostain semmosesta, mitä tuolla Aasian maissa käytetään, semmosia skootteri, mopo, härveli, ihmesysteemeitä, mitä Suomessa ei oo. Että taas jostain sen tyylisestä Suzuki-moposta joku tarvikeosa. Lyödään tää tohon PVC kiinni ja sitten multa löytyy uusi kaasuvajeri siihen. Ja sen jälkeen pitäis ainakin kaasurokata. Tähän saa sitten ton etujarru. Ja täytyy erikoiskahvasysteemiä vielä vähän parannella, koska siinäkin oli pieniä puutteita. Sitä mä en valitettavasti voi vieläkään kertoa, että mikä sen tarkoitus on, mutta sitten kun mulla on YouTubessa tai Instagramissa tai Snapchatissa tai TikTokissa niin 100 000 seuraajaa, niin mä voin kertoa mikä toi erikoiskahva on. Aletaan nyt ruuvailemaan ja lyömään uutta osaa kiinni. Siitä se on näköjään heti juuresta poikki. Ei suotana. En tää tohon sovi, saatana. Netissä kyllä luki, että pitäis PV:n osien sopia suoraan tähän kaasukapulaan, mutta ei tää nyt kyllä oikein ole. Oi hitsi. Voi hitsi hitsi. Tekään toi pistää sitten toi vanha takaasi. Siinä pitäis olla tommallinen reikä ja tässä on vaan kierteet tossa kohtaa. Tossa reijässä. Sieltä paska kaasuvajeri pois. Sitten
ujutellaan tolta välistä jostain niin uusi vaijeri. Ja kaasuvaijeri ainakin tuntuu siltä, että se voisi toimia. Joo, kyllä se tuntuu siltä, että se toimii. Suoritetaan nyt vielä koje. Joo, toimii. No muuten käteviä nämä akkutyökalut, mutta kun niissä ei ole ikään akkua. Ai saatana ja täynnä. Etujarrun tällä ainakin voisi saada toimimaan. Ei ole tänään videojulkaisupäivä, mutta varmaan jotain muuta saatanan tärkeetä. Se on siinä. Nyt on PV iskussa. Siinä on etujarru ja keulassa oli joka ikinen pultti löysällä. Ja nemää kiristeli ja nyt ei enää klappia missään. Pystyy repii 200 metriä pitkiä endoja tällä vehkeellä. Sitten Kawasakin kimppuu. Ja nyt pitäisi seuraavaksi ruuvailla tuohon Kawasakiin ainakin valot ja kilvet paikalleen, niin sillä voi sitten vähän letkassa ajella. Ja tuli korvanoppiin myös semmonen tieto, että on Turku-miitti huomenna, niin mä en oo nyt enää yhtään varma, että mihinkä miittiin sitä tulee lähettyä. Mutta johonkin miittiin mä menen huomenna, se on varma. Mutta heitetään valot ja kilvet paikalleen. Nyt on valo Kawasakissa. Ja ne toimi. Ja rekisterikilven kunto ja kulma on Suomen tieliikennelain mukana. Tää touhu nyt näyttää vakavasti siltä, että mennään huomenna Turku-miittiin eikä lähetä sittenkään sinne Helsinkiin. Mä tulin siihen tulokseen, että mä poltan tän kumin siellä puhki. Että mä en jaksa sitä nyt vaihtaa. Ja täytyy vaihtaa se sitten siellä miitissä tai sen jälkeen tai joskus kun viittiin. Mutta mä saatetaan tässä vaiheessa yksi KPL perinteen. Mä en tiedä minkälainen käsitys teillä on tosta renkaan vaihtamisesta käsipelin tommoseen moottoripyörään. Mutta jos multa kysytään, niin maailman paras työkalu siihen touhuun on Fiskarsin teräväkärkinen lapio. Ja tää ei sisällä maksettua mainossisältöä. Koska kyseessä on vaativiin olosuhteisiin tuleva lapio, niin se tarkoittaa sitä, että tää tarvitsee vähän teippiä. Mä kävin tämmösen tosiaan justa hakemassa ja tähän voisi vielä vähän lätkiä teippiä päälle, niin tulee vetoja tähän lapioon, niin on mukava vaihdella renkaita. On veetit ihmeissä ja miitissä, kun lähtee lapiolla vaihtamaan rengasta. Mä ajattelin antaa vielä yhden mahdollisuuden tälle maailman paskimmalle teipille. Kokeillaan, jos se pysyisi tässä varressa, kun tähän ei tarvitse vetää minkäänlaista venytystä. Sitten katsotaan, mitä tapahtuu. Tuli todella hyvä. Äärimmäisen hyvä. Sitten kun se vielä pysyisi tossa toi teippi. Jos ei tää teippi tämmöisellä suoralla pinnalla pysy, niin tää saa kyllä niin paskan arvosanan tää teippi, ettei ikäänä. Ei tullu mitään hyvää. Pistetään kolme eri teippiä tähän lapioon, että tästä tulee. Tästä ei voi oikeastaan niinku tulla enää tiukempaa.
Näin. Nyt siinä on perus pääteipit. Sitten siihen lätkästään vielä muutama vetojateippi, niin se alkaa olemaan siinä. Supremen tarra niin tuli justaan tonnin lisää hintaa tälle lapiolla. Uber wrapping is not a cream, tää sopii muuten tähän touhuun nenäpäähän. Ja se on siinä. Tästä tuli ehkä valehtelematta maailman kovin renkaanvaihtolapio. Nyt sitten ei muuta kuin gummia hajalle ja vaihtaa renkaita tällä. Ai saatana niin. Nyt on PV-iskussa, Kawasaki-iskussa, renkaanvaihtolapio-iskussa. Ja seuraavaksi saisi sitten latailla ton auton ampumavalmiuteen miittiä varten. Nyt tosiaan kun tuli noita suunnitelmien muutoksia, niin täytyy varmaan napata vielä tolta toi minirossi mukaan. Ja nyt toi minirossi mahtuu tonne kyytiin, kun ei tarvitse käydä Tauskin kotaria hakemassa. Niin pääsee silläkin vähän sitten kikkailemaan. Lähdetään lataan autoa ampumavalmiuteen. On aika sotkusta puuhaa näköjään tää teippaaminenkin. Tämä minirossin pitäisi toimia ihan täysin, että tää ei oo muuta kuin lykätä kyytiin. Se alkaisi olemaan siinä. Sitten kaikki oheistuotteet vielä kyytiin, niin aletaan olla valmiita huomiseen miittiin. Meno vettä täytyy kyllä varmaan käydä hakemassa. Sitä ei oikein oo mihkään vehkeeseen. No pevettiin näköjään nyt on pieni tilikko. Renkaanvaihto pukki, mikäli vaihtaa ton renkaa. Ja napataan täältä pakasta vedetty klemmi. Sitten klemmimessi. Tuli justaan korvanappiin tieto Turun mopo- ja piikkimiittien pääliideriltä, eli Enska-mieheltä, että se on hoitanut tämän miittiasian sillai 51 puhelua ja 20 sähköpostia, että se on nyt täysin laillinen tapahtuma. Kaikki suorat on laillisia ja kaikki suorat saadaan sulkea ja kaikilla suorilla saa olla laillisesti, eikä virkavallalla ole minkäännäköistä sananvaltaa tähän toimintaan. Niin se kuulostaa aika hyvällä. Nyt on tosiaan auto pakattu ja ollaan valmiita miittiin. Pistään kallisarvoista kalustoa remonttiin ja mulla on aika hyvä fiilis tästä miitistä, että jos me oikeesti saadaan rauhassa olla, niin sillä tulee olemaan kyllä aika hyvää meininkiä. Se nyt vähän harmittaa, kun ei päästy sinne Allrightin miittiin, kun se on samaan aikaan, mutta kyllä vielä joku kerta vielä tullaan sinnekin. Jos joku Allrightin miittiliideri katsoo tätä videoa, niin tulkaa pistää mulle snapchattia, niin mä vähän kyselen aiheesta. Mutta kyllä tää setti nyt tältä erää alkaa olemaan tässä. Heittäkää kommenttia, mitä mieltä olitte videosta. Tilakkaa mun YouTube-kanavaa, minkä seuraamaan Instagramissa ja Snapchatissa. Ja näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos, hei!